Väliaikapäivitystä taas. Nyt mä oon tän kanssa nyt värkännyt semmosen 1,5 kuukautta, ehkäpä lähes joka päivä. Tän remmijohdin asennuksen. Ja tähän kevuta joutun tekemään, mutta kumminkin. Lähinnä kaikkea tähän remmijohtimeen liittyvää on tää nyt tehdä. Niin. Tämä on putken tai viime videossa tai viime pätkässä mä varmaan tein pakoputkea. Nyt se on valmis. Se meni ihan pikkusen vinoon tuosta. En saanut itse säädettyä sitä, tai oli hankalta. Tämmöstä pitkää putkea saada laitettua yksi ihan täysin suoraan, mutta kyllä se aika hyvin meni. Kuitenkin ja tuota. Tähän tulee loppupilli. Tämmönen, tai pää tohon tulee tommonen tommosta mä oon miettinyt. En oo edes koesovittanut vielä, mutta katsotaan milloin ehtii. Tuo kun tähän tulee ne eri puskurit ja kaikki, niin ei oo mitään merkitystä tai ei mitään järkeä tässä on vielä alkaa sovittaa mitään tommosta. Tai juu, mitäs muuta mä oon tällä tehnyt. Näitä pohjaa mä tässä on käynyt vähän läpi, että pahimpia ruostepaikkoja on vähän suojannut lisää ja no täällä edes, nyt mä oon tehnyt eniten hommia. Elikkä täällä on tää välijäähy nyt paikallaan. Täällä on putsari ja tuolla näkyy tuo kaasuläppäkotelo. Täällä on jotain vikaa vaan tässä on nyt sama vika mikä tässä oli silloin kun mä auto ostin. Elikkä se on varmaan tämä missäs tämä näin ilmassamittari MAF. Se on luultavasti hajalla. Eli aina kun ton puhistaa hyvin, niin niin toimii vähän aikaa hyvin ja sit se menee taas huonommaksi. Mutta juu, pitää katsoa, että jos jostain saisi semmosen toisen. Mut sillä nyt ei periaatteessa ole merkitystä. Mä saan ehkä korjattua sitä sillä Ecumasterilla, kun mä tähän sen kytken, niin sen ongelman ehkä. Ja tää näkyy tosiaan se bypassi, mistä mä tein video. Varmaan olisiko joskus pari viikkoa sitten tehnyt videon tuosta. Voi olla kauemminkin, en tiedä. Tänne kattoo milloin mä tämän videon julkaisen, niin kumminkin. Se on siellä toiminnassa ja remmiaihi on täällä toiminnassa. Aika tiukka sovitus tuli. Tuolla on joku 5 millin rako. Ei oo mitään hirveä isoa. Ja mähän tähän teen jakopäärempaa. Siihen on tullut video varmaan kun mä tän julkaisen tämän. Tai on tullut varmaan tätä videoa ennemmin jo se. Jos mä sen kerkiän vaan editoimaan. Ja tää välijää tässä, tämä ei jää tähän. Eli tähän tulee isompi välijää, mikä tulee tänne ylös asti. Tää on se piiltämä halpis, tähän tulee sitten vähän isompi sitten lopuiseen kokoonpanoon. Sitten jossain vaiheessa. Juu, ja tänne nää Vetarin suojakumet, kun mun piti tohon vaihtaa. Tällä puolelle mä vaihoin se aikaisemmin jo. Nyt vaihoin tälle toiselle puolelle. Tein näköjään tiettyä kauempaa nuo vaan kestä. Se tuolta vähän vuotanut öljyä. Pitää tonne varmaan vaihtaa kiristi. Vaihtaa saman tien molemmat nuo kiristimet tuonne. Muotos niitä olla kuinka niin. Mutta juu. Tämmöstä. Seuraavaksi tässä päivittää bensapuoli. Eli tuohon tulee varmaan paluulinja. Tulee tuossa nämä kahdet nuo linjat, niin toinen on se evap-järjestelmä ja toinen on bensalle. Niin mä teen tästä evap-putkesta. Mä teen sen paluulinjan sitten tonne tankkiin luultavasti. Ja suuttimet tonne pitää vaihtaa ja kaiken näköistä muuta, mutta
Se nyt selviää sitten vähän myöhemmin. Tosiaan tuo Ecumasteri. Tämän pitäisi saada sinne asennettua. Ja tässä on tässä on vähän erikoinen tämä kaampiakselin asetunnisti. Se on tuolla. Se on täällä moottorin takana. Elikkäs tässä ei olekaan se niinku tässä kampura hihnapyörässä. Vaan se onkin täällä. Mä en oikein tiedä, mittasin kampura jostain, kun tulee joku semmonen pyörä tavallaan sille sitten. Semmoinen triggeripyörä. Mutta tässä on kumminkin sama kuin Subarus, eli semmoinen niinku... Onko se nyt 3-piikkinen vai mikä se nyt olisi tässä? Tuo on vähän erikoisempi auto tämä näin, niin saa nyt nähdä, että miten tää nyt onnistuu. Eikä mun pitää sinne se Ecumasteri kytkee ja sitten tähän maffiin. Että mä saan täällä maffilla mä säädän sitä seosta. No tässä on jotain vikaa, niin en mä tiedä, katsotaan, että miten se onnistuu. Ja siinä kaampiakselin asetunnistimella, niin sillä mä saan sytytystä. Mutta juu, jatketaan tästä rakentelua. Syyläri näkyy tuossa takana. Ja tämä ehkä vähän tästä upotan vielä syvemmälle. Pitänyt katsoa. Mutta syyläriä mä tuon ehkä pikkasen ulospäin vielä. Tuota alhaalta. Se on nyt vähän niin kallellaan tänne eteenpäin. Siinä olisi vähän varaa tuu. Juu, tää näkyy tämä. Tää nyt tosiaan pitää ottaa pisemmät nyt nuo letkut tänne syylärille, kun sehän oli ennen tossa laajassa syyläri. Mä siirrin tohon laitaan sen niin. Joutui vähän ottaa pidemmät. Nuo oli Volvosta just ja sai piltämästä. 2 samanlaista ostin, niin toinen pää kävi toiseen ja toinen pää toiseen. Ihan soppeli. Juu, ja tännehän tosiaan tuli uusi tuo säiliö. Se vanha vuoti tosta kohtaa, niin eipä tää uusi ainakaan vuoda sitten. Ja sitten käydään tuossa sisällä vähän tsekkaamassa. Niin tästä lähti nuo helmat pois, koska niitä ei tarvitse. Koska tähän tulee se korisarja, niin korisarjossa on helmat. Tää tosiaan nämä lisämittarit nyt. Mä päätin laittaa nyt tällä kertaa näin. En mä tiedä onko toi hyvä ratkaisu, mutta kumminkin. Ja tänne sisälle mä vedin jo. Tässä on remmiahi. On tämä. Ja tämä on se bypassi. Eli se pakoputken venttiili. Pakoputkeen tarkoitettu venttiili. Päädyin nyt sitten Do 88 ruotsalaiseen välijäähyyn, niin tuo oli oikeastaan ainut mikä mittojen puolesta passasi tähän näin. Ja tuo on nyt oikeastaan isoin minkä tähän niin kuin ylipäätään sai asennettua järkevästi. Tuossa on tuo piltämö alla ja tuo Do 88 tuossa päällä. Mutta ihan soppeli tohon noin. Passaa hyvinkin. Seuraavaksi mennään tuohon bensapuoleen, mutta siihen tulee myöhemmin sitten omaa videota. Jatketaan tästä myöhemmin. Morjens!